Pirrosen hyvä torjunta. Markkula toiselle puolelle Nättiselle. Nättinen lähteekö laukomaan, syöttää Markkula. Markkula laukoo! Nyt on tyhjä maali! Ja Kristian Kangas! Eilisen pelin ratkaisija lyö riparit sisään! Ja Härmes johtaa 1-0! Kyllä nyt tuntuu varmasti Pispaselta pahat. Joo, kyllä ehdottomasti. Että harmillinen jäähy Espoolle sieltä hyökkäysalueella. Nuo aina playoffeissa ja sama missä pelissä, niin nuo hyökkäysalueen jäähyt, niistä ei coachit tykkää eikä Summanen tykkää siellä. Siellä tulee palautetta tällä hetkellä vaihtoa, että jossa nimenomaan... Lähti vaihtoon. Mikä, onko tosiaan eilisen pelin hapot noin kovin pohkeissa? Kyllä se koettelee ja Tarkkanenkin iso pelaaja ja tuollainen, niin kyllä varmasti niin kuin eilinen ja... Eilinen vastuu ja kaikki, niin... Mester Mark laukoo sellaisen pommi, että oksa pois ja yläkulma soi! Victor Westermarkilta aivan upea laukaus yläkulmaan! Ja Espoo Unitedin tasoittaa pelin ylivoimalla 1-1! Tärkeä maali Unitedille ja loistava veto. Nättisen levittää hyvin, Nättisen olisi laukausupaikki, ei lähde vielä ainakaan laukomaan. Nättinen Appelgrenille toisen puolen lähtee, kun Appelgrenin laukaus ei lähde, Ikonen Appelgren! Tyhjä maali! Ja Kristian Kangas! No sehän se on! Kristian Kangas tekee taas oululainen melankolia ja sytyttää koko Hermeksen joukkueen. Ja Kake Kangas painaa tukkasilmillä kiekon 2-1 Hermes johtoon. Kristian Kangas on Jesse Jormanaisen ohella ollut tältä. Mark tuomaan puoli minuuttia ottelua, tai toista erottelua toista erää jäljellä. Nyt lähtee Espokan laukaus, Leevilä on syntynyt, laukaus ja sieltä tulee! Sieltä tulee Niklas Tikkinen kuin taivaan laaja takaa elämää kiekon maaliin. Ottelu on lukemissa 2-2, pukukoppi maali. Kyllä ehdottomasti, että Espoo näki siellä ja oli paremmin perillä siitä, että mikä on kellossa aika. Ja neljällä sieltä pakki Westermark ja kumppanit nosti hyvin viisikko sieltä kokonaisuudessaan neljää ja taas maalintekopaikka Espoolle ja näin se on ja toivottavasti säilyy samana loppuun asti. Visulaa vääntää ja sieltä ei yhtään tiedä Leevi Laakso, missä on kiekko. Nyt tulee ilmainen maali, kun Elpaka lukee loistavasti tämän tilanteen. Leevi Laakso ei tiedä yhtään, missä kiekko on. Ja Elpaka pääsee kiertämään ja vispaa kiekon tyhjään maaliin. Upea tilanne, upea pelin luku. Jani Elpaka, peli 2-3.